No niin, nyt olisi tästä kiimaliiteristä pätkänpoikasta ja tätä on tarkoitus ruveta nyt laittamaan kesäkuntoon 21. Ja en tiedä tosiaan minkälaista tästä vielä tullut, että periaatteessa, no ollaanhan me nyt tätä tehty nyt, että tätä pätkää kuvaillaan nyt vähän myöhempää, mitä muita pätkiä, mihinkä me kohta mennään. Mutta tässä nyt pientä kontekstia, niin tää nyt aloitettiin juhannuksen aikaan tämä projekti. Ja tää on tarkoitus nyt saada heinäkuun toiseksi viimeiselle viikonlopulle valmiiksi motoparkkiin tuonne Virtasalmelle. Käytännössä kuukausi aikaa laittaa tää auto kasaan ja nyt me hypätään sitten siitä, että kahtomaan missä kunnossa tää auto on, kun me haetaan tää talvisäilytyksestä Suonenjoelta. Aivan vitun luokattomassa, tää on aivan homeessa sisältä ja mä luulin, että moottori olisi ollut kohtuukunnossa, mutta sekin selviää sit myöhemmin, että se on paskana ja niinku ihan kaikki on niin päin vittua, kun pystyy vaan olemaan ja kuukauteen tehdä tämä auto vittu kahdestaan, niin kuin tehdään tätä näin. Ja meikälänikin käy saatana oikeassa töissä vielä tässä näin niin kuin ilta-aikaa. Nyttenkin on ihan hämärä, tää yöllä tehdään tässä näin. Ja en tiedä. Kyllä tää ehkä tulee valmiiksi. Nytten tälle, kun tätä kuvataan, niin meillä on 5 vai 4 päivää Virtasalmeen. Tää on melkein siis valmis on nyt, mutta mä en tiedä, mitenkä monne osaa me laitetaan nyt tämä koko meidän tämän meidän kesämökin rakennus, että tää saattaa mennä 1 tai 2 ja siellä Virtasalmellekin, jos me nyt päästään loppujen lopuksi, niin sielläkin varmaan kyllä kuvataan sitten jotakin ja kahtoo minkälaista perseilyä tästä tullaan ja päästäänkö me sinne tällä ollenkaan ja sen näkee nyt, että taas tästä tullaan ihan kiva tämmönen pikkusarja taas, että mennään näillä eteenpäin. Toivottavasti viihdytte seurassa taas. Sitten seuraa taas kaupallisia tiedotteita. Meillä on tässä sponsorina taas Car Vertical, niin kuin ollut aikaisemmissa videoissa. Car Vertical tarjoaa sinun auton rekisterinumeron perusteella tai rungon numeron perusteella tietoja sinun omasta autosta. Se auttaa esimerkiksi siinä, että jos olet ostamassa autoa ja se on epäilet, että se on uitettu ulkomailta, niin onko niitä kilometrejä muutettu, onko sitä varastettu, onko sitä kolaroitu. Tämä pulju kerää tietoja vakuutusyhtiöistä, kaikista nettipalveluista oikeastaan, mitkä vaan niin kuin myövät tietoja, niin he ostavat niitä tietoja ja tekevät siitä dataa ja niillä on aika hyviä kattavia juttuja on siellä, mutta parhaimmiten toimii uusiin autoihin. Joissakin vanhemmissa autoissa on huomannut, että joitakin katkonaisuuksia esimerkiksi kilometrien kohdalla on, koska sitä dataa ei ole kerätty niin paljon, yllätys, jos puhutaan vaikka tämmöisestä 70-luvun autosta, niin sitä ei välttämättä ihan tehtaalta asti ole pystytty sitä dataa keräämään, kun ei ihan ole kirjoituskoneella pystynyt sitä aikanaan laittamaan, mutta nyt tässä näin katsotaan esimerkki tämmöisenä raporttina minun yhdestä Mersusta, minkä näköinen se on ja mitenkä se, mitä se näyttää, kun sä oot itsellesi ostanut sen raportin. Ja no niin. Ja nyt lähdetään katsomaan tätä hommaa, niin sinne kun syötetään rekisteritunnus tai rungon numero, riippuen vähän se mitenkä helposti löytyy. Rungon numerolla ainakin löytyy kaikki tiedot täältä näin. Tämä rupeaa näyttämään niinku esim. Että onko sitä kilometrejä kusetettu, onko sitä varastettu justiinsa, onko onnettomuuksia, onko taksina käytetty. Esimerkiksi tämä auto tässä näin nyt näyttää, että valmistettu vuonna 1991. Ja tässä näin ei oo hirveästi näemmä informaatiota siitä, koska tämä näin ilmoittaa justiinsa tätä, että on tuotantolaitoksen tai kokoonpanotehtaan valmistajayritykseen rekisteröity auto, jotenka siitä ei oo vuodesta 1991. 2002 asti ei ole oikeastaan minkäänlaista informaatiota. 2002 on se auto tuotu Suomeen ja Suomessa se on ollut. Ja tämä näyttää, että onko se hylätty tai katastettu sitten mitenkä Suomessa ja missä päin Suomeen se on pyörinyt se auto. Ja tähän sitten. Tässä nyt ei ole oikeastaan mitään sen kummosempaa. Jos se olisi niin kuin ulkomailla ollut pyörinyt enemmänkin, siinä näkyy sitten sekin, että missä maassa se on ollut ja minä vuosina. Ja missä ne kilometrit nyt on? Ne on tännempänä. Tässä näin nyt on kilometrejä. Tässä näkyy justiinsa hauskasti nyt, niin vuonna 1991 näyttää 11 kilometriä ja seuraavat datat on vasta 2013. Ja se hyppää sillä välillä niin sitten sinne 795 000 ja se lähtee siitä rullailemaan nytten. Ja tuolla mun käyttiksellä nytten on rullattu tämän mukaan noin 878 000 kilometriä.
Ja tämä sitten arvioi, että paljonko sillä voisi tällä hetkellä olla. Ja tämä sanoi, että 884 000. Mutta siinä on ihan justiinsa, on 900 tonnia on siinä mittarissa, se mä tiedän, kun mä itse sillä ajellut aika paljon. Ja tämä myös näyttää tässä näin justiinsa näitä tulevia huoltotöitä, kun on aika paljon ajettu auto. Niin se osaa vähän sanoa, että kannattaisiko mitä ehkä tehdä, jos meinais niin olla ostamassa tämmöistä autoa. Ja alempana täällä justiinsa tässä on perusjuttuja tästä autosta. Minkä merkkinen, mitä mallia, mikä korityyppi, tää näyttää pakettiautoa, koska se on pakettiautoksi rekisteröity. Vuosmalli, moottorin tilavuus, moottorin teho, moottorin tyyppikuvaus, eli OM603, minnekä alueelle se on myyty. Tämmöstä perus, ja sitten on varustelulistaa, mitä valmistajalta on löytynyt, ja loput on sitten tämmöstä ylenpalttista, tarkista näitä ja tarkista noita, jos oot ostamassa. Että eiköhän tää ollut tässä, palataan tähän meidän videoon. Nyt on kaupallinen osuus ohi, ei muuta kuin jatketaan ja nauttikaa, jes, eteenpäin. Olemme saapuneet kiimaliiterin luokse ja tämä raakille pitäisi taiko käyntiin nyt taas ja vie omille kylille, että pääsisi sitä laittelemaan. Tuosta nyt ei varmaan näy hirveästi, mutta se on aika hirveässä kunnossa. Mennään kahtomaan sisälle. On tämä vittu saatana. No niin. Mä täällä näin on repinyt vanhoja sisustuksia irti jo pikkusen, mutta tää on aivan vitun järkyttävässä kunnossa vieläkin. Tää koko sisusta pitää rakentaa uudestaan. On pikkusen kosteutta ja home, että repäissyt se näin niinku en ties minä aikana, että oli se silloin nätin näköinen kun tehtiin, mutta tuli nyt ainakin selväksi, että jatkossa ei matkailuautoa tule koittaa tapetoida missään nimissä, että kosteus ja liisteri ja paperitapetti eivät ole yksi yhteen niin kuin siinä, että tää kahtoo minkälaista keksii, että on nämä ovetkin ottanut taas niin järkyttävästi tummuutta ja kosteutta ja paskaa, että tää kahtoo suoko nuo jollakin hiomalla tai jollakin myrkyllä suoko puhtaaksi sitten, mutta se on sitten sen ajan murhe ja kahtoo mitenkä vitun saastaset nämä sohvat on, onhan nuokin ottanut pientä homepistettä, mutta no se taas olla irrotettavat päällyset, niin pyykkiin ja sille en tiiä. Tämä vaikuttaa hieman toivottomalle, mutta on mä pahempiakin tehty. Että eihän tämä ole kuin perkele saatana yksiön sisustamista tässä hetkessä, että näppäsy hommaa. Tärem. Tärem. Myöskin katsottiin tuota sisustaa, mä sitä kuvailin ja nyt pitäisi kokeilla tämä paskalle ja käyntiin, miten se lähtee. Ja kai se lähtee, mikäpä tätäkin tappasi, että onhan se hyvin suunniteltu ja rakennettu meidän poikien toimista, niin eihän se voi olla paskana. Että virrat syttyy, mahtavaa, missähän tässä oli hehku. Semmonen. MP mulkun pelätin. Semmonen. Pitää peacemakeri pitää olla mukana aina. Volttimittari ei sano kyllä mitään nyt. Siinä on hehkut on vapaan pykälän löytäs tuolta noin. Akunkenkä ei oo kyllä ihan vitun mintusti kiinni. Hei, hei. Ai satana ku villon. Kyllä se ehkä hehkuttaa. Ehkä se hehkuttaa. Ei varmaan virrat kuule noille, vaan kulki vähän tosta. Ei se kuule mistään. Tarttaako? Näppä se on. Kans pahvi
kävin tekemään. Vittu mitään paskoja, kun eivät kehtä kuin 40 vuotta ja joutuu vaihtamaan jonkun kannen tiimisteen. Niin kun ne... Joku maanantai-kappale varmaan oli. Täytyy lähteä metsästämään vettä. Pistä vaan poikki. Tää oli lähempänä kuin minä luulin, saatana. Ei muuta kuin podaa koneeseen ja tien päälle. Joo, tässä piti kaasu minun rakentaa, kun oli viime ryppyreissulla mennyt vähän juttuja rikki, että saa Kuopio laitettua, niin tuolla nämä syöttöpumpusten on pikku taakin. Mä kävin yhdestä C-sarjan Mersusta, kävin teleskooppiantennin katkaisemassa ja nippusi teillä kiinni siihen. Niin ja... Nyt mulla on käsikaasu tässä. Näin. Periaatteessa, kun tää ei kulkee mihinkään, niin ei tarvi mitään muuta kuin tästä kun lähtö, niin vaan kaasupohjaa ja kohti Kuopiota vaan, niin, kun, niin ei se yli 80 kule kuitenkaan tämä näyty. No niin, nyt on remontti tehty, kai tässä nyt yhden taakukeppanan voi ottaa ennen kuin lähtee ajamaan. Ehkä syyvään tässä vielä ja kaikkea, en mä kännissä aja. Liiterillä lähtee ajamaan, niin Vyrtti tarjoaa matkamusat nimittäin. Mä joudun ajamaan ilman konekoppaa ton, niin tuo pitää konekopankin kanssa aivan vitun muista meteliä. Niin se on kun lähtisi niinku raktorilla vetämään 80 moottoritielle, niin kun ajo-ominaisuudet on sitä luokkaa. Niin varautunut. Olen varautunut kaikkeen. Haluan kuulla vielä tämän reissun jälkeenkin jotakin. Niin kun, mutta joo, varmaan pitäisi pieni testi ajo vetästä tuossa nyt ja kahtoo, että pysyykö siellä edes vedet sisällä ja öljyt sisällä. Ei sillä ole ajettu taas saatana niin kun kunnolla. Vuoteen, yli vuoteen. Niin, yli vuoteen ei ole ajettu sillä ollenkaan. Niin siellä voi olla jotain pientä malfunktiota, niin parempi ajo pikku ringit tässä näin, ennen kuin lähtee pitkälle matkalle. Niin olisi tässä tämä tukikohta, missä pikkusen laittaa sitä ennen kuin lähtee tuonne tien päälle kenttäremontoimaan, mutta mulla on haalarit mukana ja mulla on koko helvetin pajaa mukana, että ei mua haittaa, minä voin tehdä ihan missä vaan remonttia. Näppärä kelikin on ja männiä, sit kun ei vaan saisi hengiltä, niin olisi ihan helvetin hyvä homma. Että... Lähdet tähän romanttiselle ajelulle. Kato, volttimetri toimii. Nice. Ryöpikin tuolla.
gender. I'm a mechanic. Eipä tarvii välttämättä tänne ehkä lähteä sille mihinkään. Näette, että vesipumpun kyleistä vuotaa, niin se pitää tiivistää uudestaan. Ja se on syyläri irti ja via etsintää vaan. Mutta tämän takia piti käydä testilenkillä, niin kun lähtee Kuopioon. Että niin kun ei ole 2 kilometrin päästä sitten olla tuolla pajottamassa jossakin. Se on parempi olla tiellä näin. A few moments later. Tässä on tämmöstä kevyyttä kenttäasennusta. Siinä oli vesipumppu oli paikallaan. Ja tästä vesipumpusta oli aluksi oli katkenut yksi pultti tuonne sisälle. Olin sille ok, otetaan irti. Tiivistän uudestaan tämän, näin ruppeen kirjaamaan uudestaan, katkaisen toisen pultin sinne sisälle. Nyt se on 3 pultilla enää tämä kiinni tässä. Nämä, että tämä ei tule pitämään vesiä. Ja mulla ei nyt ollut tarkkuutta, että vuotiko se tästä välistä vai vuotiko se niinku tästä välistä. Tämä kohta tullaan kiinni tuonne lohkoon niinku tuonne alas. Tänne noin. Tässä nyt on varaosapumppu vähän vitusti ajettu kanssa tuolta jostakin rottelosta, kävin äsken sen saalistamassa. Tyyliin kokeilin vaan, tämä oli vähän ruostunut kiinni tuohon runkoon, mutta mä sitä vähän napautin vasaralla ja se pyörii taas. Ja ei muuta kuin kylälle, että kokeillaan nyt tällä näin, siellä uudet tiivisten liimat joka kohdassa ja sitten uudestaan paineistamaan ja katsoa miten se mennyt, että eihän se paljon vuotanut silloin, tai no en mä tiedä mitähän se näytti kameralle aikaisemmin. Ihan sama, mutta vuoti sen vähän sen, sillä olisi päässyt ehkä Kuopioon, mutta koitetaan nyt sahtamaan sille, että pysyisi ne nesteet moottorin sisäpuolella, että ei tarvitsisi olla 20 kilometrin välein laittamassa lisää nestettä tähän näin. Mutta silleen se oikeastaan on mennyt jo pitkään, että aina kun lähdet jonnekin, niin kukkaan huolehisi, että paljonko tankissa on polttoaineita, aina, että onhan nestettä koneessa, vittu aina joku 5 litraa ennen kuin lähdetään jonnekin ajelemaan. Mutta jos se nyt saisi kurriin tuon vuodon ja niin. Niin, en tiedä. Mä laitan tän kasaan ja katsotaan sitten, että pysyykö taas vedet sisällä myöhemmin. Pistän kiinni vaan. 2000 years later. Joo, nyt tämä on taas läjässä. Sen verran nyt on siinä, että en ole vielä syyläriä laittanut kiinni, mutta tässä vaiheessa mä aion tämän näin pyörittää lämpimeksi, että alkaako se kusemaan jostain. Niin mun ei tarvi syylärin kiinnityksiä taas ottaa irti siitä, niin mutta sormet ja varpaat risti, että se nyt pitäisi vedet sisällä edes perkele 15 minuuttia, niin se on aika hyvä. Eli tässä on tarkoitus nyt oikeastaan, että se pysyisi 45 minuuttia tästä Kuopioon. Sitten mä voin Kuopiossa parailla sitä paremmin, mutta pääsis täältä kenttäremonteilta pois, mutta paikka kuin paikka, kyllä mä remontit teen saatana, mutta viihtysän pääsee jo tallilla olla. Se on ominaisuus. Yes. 12 seconds later. Sitten liikkuu. Let's go. Aikaisemmin saatiin se vesipumppusysteemi saatiin niinku tehtyä ja pitämään. Mutta nyt ei olla päästy tyyliin sieltä tukikohdasta, mistä lähettiin, niin vittu 20 kilometriä, ihan maksimissaan niinku.
Tästä niinku keittää ihan koko ajan ja tässä niinku se ei vuoda mistään, mutta se tekee aivan järkyttävän paineen ja tälleen näin. Niin tässä just tässä mietittiin, että luultavamminkin on termostaatti on jumissa tästä näin ja nyt koitetaan purkaa se termostaatti vielä irti ja kello on jotakin 1 aamuyöllä aika lailla. Suhis. Onko nää niitä kesäyön taikoja? Nää on just näitä. Kiukkunen kaveri. Joo. Mikä näissä on, kun nää kaikki mun vehkeet on pikkusen lämpöherkkiä aina. Aina on saatana kunnon keittiirit joka paikassa. Sehän se siellä oli, mitä minä sanoin. Termostaatti on sanonut itsensä irti kaput. Se on tuossa on lähtenyt tuo pääakseli kokonaan irti sieltä. Niin ja otetaan tää vittu, jos vois vaikka tulla sieltä. Voi Jeesus. Otappa kameramies siitä, niin tota noin. Niin... Meikäläinen koittaa hoitaa tämän. Koita sille. Noniin. Sieltä hän tuli. Se on paskana, niin... Ei mitään, meikä laittaa ryöpin rälläkän suojumaan ja minä teen tästä näin, niin hot rotin! Tai saiskaan tuo ihan... Missähän ne on ne sivuleikkurit? Varmaan vittu jossain. Pakis. On tämä, onko rauhallisempaa tullut? Kesäyö ja liiterin kanssa täällä näin ja... Pitää tehdä tien päällä rase-termostaatti tästä näin ja saadaan vedet pysymään sisällä ja... Vielä olisi matkaa semmonen... 40. Aika lailla. En muuta kuin rälläkkäin laulamaan. Because race car. Nyt on kevennetty malli! Kevyt termari! Ei paljon nimittäin jarruttele enää. Nyt kun saadaan vedet pysymään vielä sisällä, please. Onhan meillä vettä. On meillä kaljaa ainakin, että jos ei muuta, niin sillä mennään. Jumalauta, että flowaa nytte. Nyt on. Ei tarvi kyllä nimittäin talvella lähteä enää ajamaan ainakaan tällä termostaatilla. Eikä tuolla koko autolla. No ei. Kesäauto. Niin kuin kaikki meidän vehkeet. Niin, vittu. Totta. Kesäauto ja näyttelyauto ja vittu hyviä autoja on vittu oikeesti. Täköhän nuo itselleet kuitenkin ehkä tuonne kyytiin, niin ei kukaan damdami rikon renkaan. Niin, vaikka itse. Vittu itse ajaa oma vittu ansa yli. Aivan vittu mahtavaa taas. Anna mun kaikki kestää. Ei tässä mitään. Ei kestä. Ei anna kestää. Siinäpä se vitsi olikin. Ai vittu, kun tässä on tää tiivistekin huonossa kunnossa. Kyllä me tähän lätään perkele. Sami, sä oot ollut pahemmissakin paikoissa. Kyllä sä tästäkin saatana selviät. Vittu. Kun pysyy vaan mielivirkeenä, kun tää on niin rentouttavaa tämä tien päällä rakentaminen. Mutta... Onneksi on suunnilleen koko talli täällä mukana. Niin, no niin, tyyliin kun on kaikki lelut on tyyliin. Hitsikone on himaassa ja rengaskone tyyliin. Koko muu kalusto on melkein mukana. Niin on se perkele kumma, jos ei niinku samaan suoritukseen pysty tien päällä, jos ei perkele omassa tallissaan. Voitko sanoa itseasiassa asentajaksi, että osaat tien päällä rakentaa autoa saatana? Romanttisella yöajelulla ollaan tässä. Vittu! On tämä touhu. 2 hours later. Kaikki mehän me koitettiin tämän urakan kanssa. Ei tästä tullut sitten vittuakaan, että... Termostaatit revittiin aikaisemmin irti ja kaikki ja... Ei kierrä vaan vesi tuolla noin, että tuo syyleri saattaa olla niin huonossa kunnossa, että se ei vaan kierrä siinä, takaisin sitten vesipumppu on vieläkin niin huonossa kunnossa, että... Ei vaan kierrä vesi. 2 kilometriä pääsee, 120 on löylyt ja nyt saatiin vedet pysymään sisällä siellä, niin mun tekee järkyttävän paineen ja lämmöt nousee, niin se on pakko vaan hinata nyt ja nyt tuloa autolla. Niin. Ei tässä nyt varmaan sen kummosempaa. Siinä on 300 Daniel kovilla perkele nyt, niin kun lähdetään vetämään tätä perkeleen navettaa sen perässä. Niin
Onneksi kello on 1 tai 2 vai 3 aamuyöllä nyt, niin ei täällä nyt liikennettä ole ja eikä olla kenenkään tiellä täällä niin paljon, mutta vituttaa, kun ei saatena saanut valmiiksi. No, jos olisi ollut jotain syyleriä ja sen olisi voinut vielä kokeilla, mutta hinataan tallille ja tehdään siellä sitten lisää. Lähetään menee. Joo, nyt viimeisimmät jutut oli sieltä tien päältä, kun jouduttiin hinaamaan tää romu tänne näin. Ja siinä sitten tossa me ajateltiin, että siinä olisi joku ihan pikkuvika, että sen moottorin saisi niinku pelastettua vielä, mutta ei siitä sitten tullut yhtään mitään, että Eipä ollut. Tossa noin niinku sitten kokeiltiin sitä käyntiin seuraavana päivänä, kun oltiin se tähän näin tuotu sieltä reissusta ja eihän se meinaa käyntiin lähteä kunnolla ollenkaan. Ja no sitten kun se lähti käyntiin, niin se vaan hirveän sinisen savun saattelemana noin taas. Ja niin kuin varmaan aikaisemminkin tässä pätkässä näkyy, kun sitä käynnisteltiin, niin se pikkusen savuutti siinä. Niin se olisi ollut semmonen, että nyt vittu seis, anna olla, mutta kun ei kun on niin vitun tyhmä, niin piti se kokeilla. Ja tässä se tulos oli, että siellä tien päällä sitten oltiin koko ajan. Ja siitä nyt on luultavasti ehkä kans halki siitä moottorista tai jotain muuta. Ja siihen pitää ruveta moottoria vaihtamaan ja sisusta pitää rakentaa. Ja tässä on ihan vitusti hommia on vielä. Ja meidän pitäisi noin sinne, meillä on se kuukausi aikaa tässä nyt nipin napin, että me päästäisiin sinne Virtasalmelle motoparkkiin, sinne radalle.comin tapahtumaan. Niin on oma hommansa tulleet tästä näin ja nyt oikeastaan tämä video pistetään tähän näin ja jatketaan seuraavassa osassa ja se koitetaan saada ulos mahdollisimman nopeasti kanssa, mutta en tiedä taas sitten, että miten eskaloituu tämä, mutta tämä nyt oli oikeastaan tässä ja nähdään taas seuraavissa osissa.